Se on jupevaa ja tänään pelataan taas Minecraftia. Meillä on taas sitä vähän innostunut tästä pelistä. Niin tätä nyt tulee taas pelattua vähän, siis aika paljon. Ja tuossa kun tuo kello kohta näyttää tarpeeksi, että alkaa tulemaan päivä, niin kyllä sattaa vettä, että se nyt ei paljon auta. No ei nyt pahemmin kyllä syty tulle, mutta ei. Ai toinen. Kaksi. Noin. Ja kuten tässä jaksossa oli tarkoituskin, niin... tässä oli kaksi vaihtoehtoa ja mie päätin, että... mä lähden etsimään niitä lampaita. Ja mä oon todellakin kyllästynyt tuohon, että joutuu tuolla kämpässä seisoskelemaan ja odottamaan päivää, kun sieltä ei taho oikein löytyä nyt sitä hommaa, kun... niin alussa nyt on materiaalia niin paljon, että pystyis rakentelemaan kaikkea. Mä sitten, aha, ai. Ai. Helvettiin täältä. Takaisin tuossa vielä kartankin. Aha. Toisin tämmönen niemi tämä paikka. Tää on pukku. Miks ei piirrä tuon asti? Tuolla näkyy vähän tämmöstä... olisiko nyt niin sanotusti heinikkoa? No. Tähän nyt on vähän jäljessä tämän piirtämisen kanssa. Mistähän tämä johtuu? Iikka pahasti. Mikähän täällä nyt? Johtuskohan tästä satteesta jo muutenkin? Siellä näkyy slaavaa. Hieman heikosti piirtää nytte. Pistänpä poikki vähäksi aikaa, katsotaan. Noin, niin tuossa on ihan tuota... VF Distance... jee, hyvää... hyvää tota... tota puuttua englantia suomalaiset, on ihan sama. Ymmärrät nyt kuitenkin, mitä minä tarkoitan, että siis nää tota matkaa, mikä näkee. En tiedä, johtuisiko tämä tästä säästä ja kaikesta muusta, mitä tuossa tässä koneella on taustalla, niin se ei oikein jaksa piirtää missä noin kauas. Tai sitten tosiaan vaan tuo vesi saa häirittänyt tätä peliä jonkun. Ulos kartalta. Tämä kananmuni, tätä messi. Sittenkin tosiaan pitäisi löytää niitä lampaita. Olisi muuten voinut ottaa sen kellon kyllä mukaan sitä seinältä. Tiedä, että milloin kannattaa alkaa lähteä laukkumaan takaisin. On kyllä iikka paha niinku... katsotaas vähän piirtää kyllä jäljessä. Sitä viidakkoa, niin täältä ei taie oikein lampaita löytyä. No se on creeperi ilmassa. Hieman kyllä häirittää. No. Hieman kyllä häirittää tuo, että se piirtää noin jäljessä. Tuo oli koko ajan, niin se on niinku tää no kaakautu. Mä sillä yhdellä, oliko ensimmäinen video? Taisi olla. Yritin miettiä, että mikä on se... että mikä tuo on. Toko jostakin syystä ei vaan leikannu. Muu. Lopetan lehmä, kun se on kerran jumissa. Siellä on toinenkin, kolmas. Jätetään yksi lehmä sinne elämään.
kanat saapi menettää henkensä minun lihahimon takia. No, vähän nälkä jo. No mä tuota kehtaa sua. Auts. Mitäs me mennään? Tuolla. Nyt muuttuu maisema vähän tämmöstä. Täällä voisi olla lampaitakin. Ja creeper. Miks täällä pitäis ottaa vittu? Vittumaisen kuulosta ja ikävän näköistäkin vielä kaiken lisäksi. Se on hyvä puoli tuossa lumees, niinku lumipaikoissa, että siellä ei sata vettä. Taas on kanaa tuolla puussa. Puuhun halua kikkua. Viedäpä sitä karttaan vähän sen nopeammin. Nyt mentiin tämmöses niemen nokkaa. Aika ikävä, kun nyt joutettiin tämmöisiin jungleen. Meitä on niin pieni tämä saari vissi. Tuonnepä se kyllä jatkuu. Siellä on lammas, jes. Nyt pitää toivoa todellakin, että siellä on lisää lampaita. Tai niin saan tuosta 3 villa. Joka on erittäin epätodennäköistä joka tapauksessa. 2. Jostakin pitäisi löytää toinen. Siellä. Yes. 2 kilometriä. Noin, tuo 8. Saa vaikka kaverillekin senkin. Kyllähän täällä viidekosolla tuntuu olevan näitä lampaitakin. No. No nyt ei rukkaan tarkoitus tappaa sitä lammasta. Kotiin on tuo ruskea pistetty. Missä? Ettei vain ole kärpäsen kakka! Terve taas kanasta. Kananen. No, mitenkö ne tuolla? Otetaan kaakao messiin. Kyllä lisää, mutta eikä nyt kaikkia tarvitse. Kräätä menee varmaan, että se ilo, kun jostain kerran paljon. Oho. Tää on nokka oikeaan suuntaan, niin päässä joskus pois täältä. Mieluummin ennen sitä yötä täällä on tulevan niin helvetisti porukka. No, me päästiin näin nopeasti tänne. Olisiko katsomassa nyt tätä samaa tietoa Veatti farmia. Siellä on kanoja. Mä teen tästä vähän liian isoon tästä. Miten se tuonne onnistuu mun? Tänne se. No, tuon takia mä tein kyllä huomasin, että mä tein sitä pikkusen liika isoon. Kelpas sun tulis kanaa. Aha. 2. Perkinen kun tuutte siihen. No. 2 kannaa 12. Yhtä veattia ei vissiin vaikuta edes antaa niille. Eikö pitää antaa 2, että tekee peniä? No kokeile. Syö sinne. Voisit olla kiltti ja tee kanaa mulle. Älä nyt sekannu siihen pienen kannan. Perro saa. Kello taas yllättäen unohtu. Sen varmaan te arvasittekin, että se jää pois. Minkä minä nyt sellaisen voisin muistaa.
Valkoista villasta tehkäämme punainen sänky. Fuck logic. Mä menee. Ei tule ruokaa. Karkarmea, paskaa. Mä oon arroi tuonne. Sulla menee sinne. Tää on kompassi mukaan kuitenkin. Stringi on vielä. Mitäs kello? Sehän on kohta no, ikkuna paikalla sahan toistaiseksi koisi. Jes, se vesi sai loppu. Kuulostaakin niin vitulta. Noin. Nyt kun löydettiin villaa, niin me voitais kyllä lähteä käväisen tuolla toisessakin suunnassa. Saatais vähän katsottu, että mitä tuolla tuon pienen joen uoman toisella puolella on. Tuossa ainakin pelkkää viidakkoa tämä saaren toinen pää. Se kyllä jatkuu tuonne, että, mutta mulla ei ole tarpeeksi se kartta nyt. En tiedä, pitäisikö minun sitä. Ei mulla sukarkarne millä suurenta. Nopittää vielä kasvamaankin. No niin. Hän on täällä vähän testattu toiminnassa. Kyllä se jotenkin toimi. Vaatis vaan sen toisen kerroksen, niin ne lentää varmasti ihan. Niin, tuossa ei ollut noita katkaisijoita. Katsokaa, kaksi jäi ylimääräksi. Sienikin periaatteessa farmata, mutta minä en oikein tiedä miten tää farmata. Minusta tuntuu, että ne kasvaakin niin hittaasti. Että vaikuttaako niitä sitten farmata. Tiedätkö, miksi minulta ämpäriä kannattaa? Niin, no voisimme ottaa laavaa mukaan, jos me sattuu löytymään. Kiskassa on pienet päivän nokoosti, johon me ollaan aika monta päivää valvottu ja yötä. No. Lähdetään tsekkaamaan, mitä täältä päästä löytyy. Täältä löytyy niitä bossia. Tähän vissiin pystyy houkuttelemaan vaan porkkana, mutta jos jostakin löytää semmoista. Minä niinkö pitkän aikaa pelannut tätä. Mulla on jäänyt monet niinkö uudistukset läpi niinkö näkemättä tai tietä, mitä niissä on tullut. Ja me vaan tiedät, joku sitten se on tullut peruna. Sitten porkkanatkin on tullut ilmeisesti. En tiedä mitään muuta. Että mistä niitä kasviksia löytää. Täällä on ainakin pirusti kanoja. Sukar karne, ja siitä mulla olikin toistaiseksi puutetta. Koska farmi ei vielä oikein pelaa. Tuolla olisi gläy. Mä en tehdä feikki takka. Yleensä niihin ei uskalla laittaa mitään palaamaan niihin takkoon. Kuitenkin käpi sillä lailla, että pallaa taloa siinä. Jos lississä se kellokin jäi, jos on tässä messi, niin näkee, että milloin kannattaa lähteä kipittämään takaisin päin. Ei tarvi koko maailmaa vastaan tapella sitten. Ihana vauhti tuossa vessaan. No sukarkarneja löytyi pikku vision. Lähetpä sinäkin messiin. Ihan löytin lehtiä, se leijuu ilmassa tuolla. Täällä onko kanoja? Toko pistetään kanat palasiksi. Mitäpä ne täällä kentäkin? Mutta se on lähempänä niitä kanoja ja sitten mulla on farmi. Kata vähän siemeniä, tässä on aika paljon tätä. Niin pitäis tulla löytyäkin niitä helposti. Ainakin tässä on helppo hakata ja ettei.
No eiköhän sitä ole tarpeeksi. Tuli tämmönen tasainen aluekin oikein. 25, no se on ihan kohtuullinen määrä. Olisi lisää kanoja. Pääs karkaa tsykkini. Laava. No niin. Onko me tuosta buketillisen laavaa? Ilman, että itteäni polttaisi. Ehkä mun pitäisi kaivaa sitä enemmän näkyviä. Häviääkö tuosta kokonaan? Otan tuonne laava inventaarion piilo, ettei sitä vahingossakaan lätkäse johonkin nyt. Tarve taas kana. Possu ja aavikko. Sukarkarnea. Täälläkin on sulla lampaita. No se on helpompi täältä löytää. Mutta ei ollut niitä... Onko se nyt keritsinkö se on se oikea nimi? Koira taas hauka. Toivottavasti se nyt ei kuulu videolla. Jos kuuluu, me leikkaan tästä pikkupätkän pois sitten. Ilmeisesti lopetti, ei tarvi leikata. Jos jatkaa, niin... Pitää sitten pistää vähäksi aikaa kyllä poikki. Pari kaktusta messi. Millä kautta pitäisi oikeasti hakaa tuo kaktusta? Menee kaikilla yhtä nopeasti. Tuota ei pysty vissiin kerran. Ei voikaan. Tuolta suunnasta jostakin tuli. Ai. Ja innokkaasti liikkuu. Onko tuolla joku... Tota... Tämmönen... Mikä sitä pitäisi sanoa? Hiekkalinna. Nope. No ei. Tämmönen vähän erikoisemman näköinen. Tuolla on kylä. Mennäpä kysymään, mitä kyläläisille kuuluu. Sitten saankin varmaan aika kääntää nokkaa kohti kotia. Täällähän niitä näkyy oleva. Isoja nenämiehiä. Bookselfin saisin tuommosilla. Joo. Iron Emeraldi. Paperilla Emeraldi. Mikä toi? Se on vuuli. Eikö se ookin? Nyt sä oot mun vuuli. Melonia saisin. En tarvi. Taas. Hei, täältä saisin perunoita. Hehe. Mä kyllä alun perin ajattelin, että mä varastan näitä kaikki sienet. Nähä ei suutu ja mitäpä niille tekisi. Mulle kelepää oikein hyvin. Mistähän näitä oikeasti pitäisi löytää? Mutta kai niitä jostakin muualtakin löytää, kun pitäisi eikä tarvitse pelkästään kylää siltä varastaa. Niistä on ollut perus. On teillä perus. Siitsejäkin. Mä oon kyllä aika epeili, kun varastan toiset evät. Pilasin vielä niitä tuonkin. Tästä mä saisin rakennusmateriaalia, jos mä haluaisin, mutta... Kyläläiset on vihaisia. Siinä on hieno rakennustyö. Only matter of Russia. Miten sanotaan? Ihan sama. Vain Venäjällä. Täällä on vissiin tyhjät kempät, niin se ei ole mitään mielenkiintoista. Me vaan tiedät, että täällä saa tulla kohta yö. Sillä olisi crafting table. Hei, bookselfejä. Noita mie tarvii. Tosin mie olen sitä kyllä bookkeja, kun mie rikoo, mutta... Mä toi justiinsa. Nykyään nyt kirjojenkin tekemiseen tarvii sitä nahkaa, niin... Niitä ei niin nopeasti tee. Sori. Minun nyt.
on laavaa. Tuommoista hienot kalterit. Aha. I didn't do it. Tiedä tarviinko mä noita. Me mentään uunit. Ette tee niillä mitään. Foxi. Hei, Dimang. Yes, ensimmäinen Dimang. Foxikin mukaan. Hyvä, että tutkinkin löysin ensimmäisen Dimangin. Mä oon kyllä tuolla Dimangilla. Oho, toivottavasti mä nyt en tee koko taloa kaupunkia poltu. Päästin laavat valloille. Oho, siellä pallaa jokin. Olppa pallaa, sori. Ei ollut tarkoitus. Tarkoitus oli vaan ryöstää, että ei polttaa teidän kyllä. Kaivo. Aurinko laskee kyllä jo uhkaavasti, että pitäis pistä koipea toiseen, että aika painu helvettihin täältä. Mä en halua vielä, tai en haluais, mutta mun on melkein pakko, sillä on niin helvetistä sitä porukkaa tuolla minun kämpän lähettyvillä. Pimeä kämppä. Kato vielä tämä. Täällä onko yks L. Mitäs sä? Sä tommosia saa. Tuossa on ollut vielä siemeniä, mutta tapi ollu. Pitääkään nyt jotakin ruokaa itsellä tällä tänälläkään kuolla. Mä katson, täällä on joku jätkä. Pikkusen myöhään meni tämä lähtö, mutta ei voi mitään. Liikaa innostu tutkimaan. No, nyt mä tiedän, että tuolta löytyy kylää, mistä mä saan. No, mä tiedän oikeastaan saanko mä siltä enää mitään. Siemeniä. Mutta niitä mä saan jo aika hyvin. Saan sitten lisää vieläkö. Pistää viljelykset käynti. Laiskistu, eikö enää juossa? Niin, alka toiset. Selvittää sieltä kotiin jo. Ainut hyvä puoli tosin on, että kun nyt mä olen saanut sen sängyn, niin mulla on spavunipaikka oikeasti siinä mun talossa. Kun mulla olisi ollut muuten... Oho, mennään jo vähän pois. Olis kompassiketti. Ah, shit. Ai. Juokse. Sielläkin on skelejä, parit zombia. Kelee kiertämään, jes. Haluttaa varmaan vetää sen ruokanaama, ettei nälän takia ainakaan jouta pysähtymään. Toivon persesekin tuo hämähäkkäkki. Ai. Ai saatana. Sä oot nopeamma. Ai, lagia nyt. Mikään se saisi lagas. Siellä on koti. Hui. Hei slaimi. Äkkiä on tuosta. Yes. Ja kotiin päästi. Saaliina on Dimangi. Mikä toi ääni oli? Porkkanoita, perunoita. Hän veatti ja helvetusti siitsee ja sapuskaa. Ja tuohon on aika hyvä lopettaa tämä. Ja sillä on Enderman. Se piti sitä. No niin, joka tapauksessa se on moro.